Hei taas, täällä Pete. Kerronpa teille taas erään tarinan. Oltiin tuossa Vähäsuon Pentin ja Ryhäs Kustin kanssa aikeissa pitää illan istujaiset. Mentiin sitten Pentin ja Kustin kanssa läheiseen valintataloon etsimään kaljaa. Päätettiin ostaa koko kaupan Olvi kolmoset ja mentiin kassalle. Kassalla töissä vanha 64-vuotias venäläismuija. Eihän tuo osaa käyttää edes kassakonetta, jumalauta, sanoo Ryhäs Kusti. Mentiin sitten kassalle, siinä laitettiin ostokset hihnalle. Siinä sitten venäläismuija tuijotti monttu auki. Minun pitää kutsua esimies paikalle. Voi vittu, nyt eihän tästä mitään tule. Esimies ei ole talossa, minun pitää itse laskea nämä tölkit. Aikansa siinä laskettuaan se venäläiseukko sitten sai tuotteet laskettua. Kysyttiin, onko Kyöstille ja Reiskalle punasta LM, ei ole, vastaa venäläiseukko. Onko sinistä, ei ole, onko vihreää, ei ole, onko edes kamelia tai pikkusikareita. Mihinä ei myydä heille juupathat järveisiin venäläisjeukko. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Voi helvetti, päätettiin lähteä Kiuruveen S-Markettiin ja jätettiin kaljat sinne. S-Marketista saatiin kaikki mitä tarvittiin. Loppuilta helvetin hauskaa menoa. Reiska paistaa grillimakkaraa ja kaikki työukot syö niin että piaras on lopuksi. Terveisin Pete.